Paytrail-maksupalvelun käyttöön ottaminen. Tässä videossa katsotaan, mikä Paytrail on, miten se otetaan käyttöön sekä Vilkkaan että Paytrailin puolella, mitä asetuksia kannattaa säätää ja käymme läpi yleisimmät kysymykset Paytrailin käytöstä. Paytrail on suosittu maksun välittäjä. Yhdellä sopimuksella saat kauppaasi kattavan maksutapavalikoiman. Verkkopankit, luotto- ja maksukortit, lasku- ja osamaksupalvelut sekä mobiilimaksut, kuten MobilePay. Myös esimerkiksi Apple Pay sekä Google Pay tulevat automaattisesti käyttöön, kun korttimaksut on aktivoitu Paytrailin puolella, eli ne eivät vaadi erillistä asennusta. Innoittelusta lyhyesti. Paytrail veloittaa palvelustaan oman hinnastonsa mukaisesti. Tarkat hinnat löytyvät osoitteesta paytrail.com ja hinta riippuu kaupan koosta ja käyttömääristä. Käyttöönotto jakautuu 2 vaiheeseen. Ensin Paytrail otetaan käyttöön Vilkas Suite-kaupan puolella ja sitten yksittäiset maksutavat aktivoidaan Paytrailin kauppiaspaneelissa. Aloitetaan Vilkas Suite puolesta. Avaa kaupan hallinnasta asetukset välilehden alta löytyvä Maksu-niminen sivu. Valitse maksutavat luettelosta Paytrail ja paina tallenna, jolloin uusi maksutapa tulee listaan näkyviin. Paina suorita asennuslinkkiä ja siirry sen asetukset välilehdelle. Tällä sivulla voit joko rekisteröityä Paytrail-palveluun, jos sinulla ei vielä ole sopimusta, tai täyttää olemassa olevat tunnukset, kauppiastunnus ja kauppiasvarmenne kenttiin. Käytämme videossa Paytrailin testitunnuksia. Lopuksi tallenna asetukset ja varmista, että maksutapa on asetettu näkyviin asiakkaille. Sitten Paytrailin puolelle. Kirjaudu Paytrailin kauppiaspaneeliin ja valitse sivunavigaatiosta maksutavat. Sieltä näet kaikki tarjolla olevat maksutavat ja voit aktivoida niitä yksitellen. Aktivointitapa vaihtelee maksutavan mukaan, joten käydään ne lyhyesti läpi. Verkkopankkimaksut aktivoit yhdellä klikkauksella Ota käyttöön -painikkeesta. Ne tulevat käyttöön välittömästi ja tämä on yleensä ensimmäinen maksutaparyhmä, jonka uusi kauppias kytkee päälle. Luottokorttimaksut vaativat erillisen aktivointipyynnön. Painat Lähetä pyyntö-painiketta, jonka jälkeen Paytrailin asiakaspalvelu käsittelee hakemuksen 2–3 arkipäivän kuluessa. Mobiilimaksut, kuten MobilePay, vaativat, että luottokorttimaksut ovat ensin käytössä. Kun ne on aktivoitu, voit kytkeä mobiilimaksuja päälle Ota käyttöön -painikkeella. Apple Pay ja Google Pay seuraavat samaa logiikkaa, mutta Apple Paylla on myös oma erillinen aktivointiohjeensa Paytrailin tukisivuilla. Lasku- ja osamaksutavoissa on maksutapakohtaiset erityisehdot, esimerkiksi kuluttaja- ja yritysasiakkaita koskevat erot. Erityisehtoihin kannattaa tutustua huolellisesti ennen aktivointia. Itse aktivointi tapahtuu Ota käyttöön -painikkeella. PayPalin käyttöönottoon on oma ohjeensa Paytrailin tukisivuilla. Kun maksutapa on aktivoitu Paytrailin puolella ja tunnukset on tallennettu kaupan asetuksiin, muista aina testata kaupan asiakaspuolelta. Tee testitilaus, valitse Paytrail maksutavaksi ja varmista, että maksusivu avautuu oikein. Maksu menee perille ja että tilauksen tila päivittyy kaupan hallinnassa maksettu tilaan. Teemme testitilauksen myös myöhemmin tässä videosarjassa ennen verkkokaupan julkaisua. Käydään läpi joitain Paytrailiin liittyviä yleisimpiä kysymyksiä. Miksi kauppaani tulee tilauksia ilman maksettu tilaa? Paytrail lähettää kauppaan tiedon onnistuneesta maksusta, jolloin maksettu tila menee päälle automaattisesti. Jos tieto puuttuu, asiakas ei joko ole maksanut tai tieto ei ole kulkenut perille. Tarkista ensin Paytrailin kauppiaspaneelista, näkyykö maksu siellä. Mitä teen maksamattomille tilauksille? Tarkista kauppiaspaneelista, ja jos maksu ei näy parin päivän sisällä, kuittaa tilaus hylätyksi. Voinko estää maksamattomat tilaukset kokonaan? Kyllä. Mene kohtaan Asetukset, Maksu, avaa Paytrailin Checkout-asetukset ja valitse yleinen välilehdellä Tilaus muodostuu maksun jälkeen. Tämä on suositeltu asetus useimmille kauppiaille. Voinko muuttaa, että tilausvahvistus lähtee vasta maksun jälkeen? Kyllä. Asetukset, sähköpostitapahtumat, tilauksen tila.
Ota tilauksen vastaanottoilmoitus pois aktiivisuudesta ja aseta tilauksen tila maksettu aktiiviseksi. Kopioi otsikko ja sähköpostiasetukset uudelle viestille. Nyt tiedät, kuinka Paytrail otetaan käyttöön 2 vaiheessa. Ensin vilkkaan kaupan asetuksista lisätään maksutapa ja tallennetaan tunnukset. Sitten Paytrailin kauppiaspaneelissa aktivoidaan halutut maksutavat. Verkkopankit ovat heti käytössä, luottokortit vaativat pyynnön ja jotkin mobiilimaksut saattavat vaatia luottokorttien aktivoinnin. Suosittelen pitämään asetuksen, että tilaus muodostuu vasta maksun jälkeen. Siinä kaikki. Nähdään seuraavassa videossa.